Joo, sitten hyvää syntymäpäivää Seppo Lehdolle, Seppo Lehdolta. Ollaan 61-vuotispäivää viettämässä Tampereen maauimalassa ja kilometrin takana pärskitty, vauhti ei päätä huimannut, että välillä 7, välillä 8, välillä 9, keskimäärin 8 minuuttia 100 metriä, mutta tulipahan nyt tätä polvea kuntoutettua. Ja jaksaa tanssia taas viikolla. Nyt aloitettiin Hurmiossa tanssivuorot ja tänään en lähde, kun ei ole peruskursseja muuta kuin fusku ja bensa on niin kallista, että ei yhtä tuntia varten lähde. Ollaan yhteyksissä. Eurovaaliehdokkaan Seppo Lehto valkoisen, sinivalkoisen taivaan alla. Se on moro ja molskis. Tulkaa tekin uimaa, aina kun mahdollista. Se on moro.